Pere pattu. Pukista on tullut niin hajamielinen. Totta. Miten me voisimme auttaa Pukkia? Liian äänekäs. Totta hyvä. Tämä on liian näkyvä. Pukkia täytyy tarkkailla ja seurata hyvin hienovaraisesti. Voisiko se auttaa Pukkia? Pukki rakas, me olemme huolissamme sinun turvallisuudesta. Pukille voi sattua mitä tahansa. No ei kai sentään. Pukki voi liukastua, kompastua, eksyä, myrkyttyä, juopua, kaikkea mahdollista. Pukille voi tapahtua vaikka mitä. No se on kyllä. Pukille tulee ikä, pukin muisti heikkenee, missäs on kaikki tavarat. Sani muovi on huolissaan. Mori rakastaa Pukkia. Katso Pukki, minä olen sinun. Mitä tahansa voi tapahtua. Katsokaa! Löytäneet sinulle parhaan mahdollisen ratkaisun. Katsopas. Nyt Pukki on turvassa.